taas on aika ruokavideon ja vähän ruoanlaittoinspiraation herättämisen. Tässä on eräs kauppareissu, sen tulokset. Eli tässä on vähän näitä kasviproteiineja, mitä sillä kertaa lähti mukaan. Mulla oli tässä kohtaa semmoinen ajatus, että mä aion tehdä takoja. Yllätys, yllätys, nämä udon-nuudelit, mitkä ei tuntunut eka udon-nuudeleille, kun mä oon nostanut ne vissiin valmiiksi keitettyinä. Niin. Mutta yllättävää oli, että ne oli tosi tosi hyvät. Se koostumus oli ihanan pehmeä ja sitten oli aika paksu, kun sen keitti. Ja vielä tollanen keksipaketti, missä on valmis keksitaikina. Sille myös iso suositus. Jos näistä ruokaostoksista jonkun olisi voinut jättää ostamatta, sitäkin on ehkä hyvä miettiä, tuleeko sitten kuitenkaan käytettyä, niin voin myöntää, että suolakurkut. Niin, mä halusin nostaa tuoretta kurkkuu, mutta ajattelin, että haluan, että ne säilyy. Niin mä ostin noita suolakurkkuviipaleita, mitkä tuntuu olevan tosi vähän maustettuja, mutta no, ne ei sit tullut oikein syötyä. Ja samaten toi tilli, sitä olisin voinut ehkä vajaa puolet, tai niin kuin noin puolet tuli siitä käytettyä, vajaa puolet. Mutta mä tykkään kyllä, että on yrttiä melkein aina, että olisi joku tuore yrtti. Mutta tosiaan ehkä seuraavalla kerralla sitten tilliä, niin vähän vähempi määrä, jos silleen pystyy ostamaan. Mutta tämä oli aika hyvä, superhyvä annos. Ja tosiaan tuohon kastikkeeseen kyllä tuli laitettua sitä kurkkujuttua. Sen takia mä sen taisin ostaakin, että saisin tuohon vähän niin kuin tzatziki-tyyppisen kastikkeen tehtyä. Joo, jostain syystä ne ei ihan mennyt sitten. Niin kuin olisi voinut, että olisi kaiken saanut kulumaan, mutta ei oikein saanut. Vielä viimeiset kesän kasvavit, kesän kukkaset, joista sai ihan ruoanlaittoakin laitettua. Vähän nättiä koristusta ja oma särmänsä maku. Mä oon yhtiä mun aivan lemppari juttuja tehdä tämmösiä eri variaatioita, noodlibowlei. Sen voi tehdä pääosin lämpimänä tai kokonaan kylmänä tai miten se sitten ikinä muotoutuu. Mutta tässä oli mun eräs erikoinen aamu, kun mä heräsin jo niin aikaisin, että mulla oli jo auringonnousun aikaan niin kuin lounasnälkä. Joskus on sillä. Tässä vähän kaikenlaista. Vähän loppuu tällainen tunnelma siitä aamusta. No, hyvää uutta vuotta kaikille. Nähdään.